Joo, tässä on Windows 10 ja Windows 98 siis tuttu sininen ruutu. Tietokone havaitsi ongelma ja käynnistettävä uudelleen. Virhetietoja kerätään, minkä järjestelmä käynnistyy automaattisesti. Just näin. Eli Windows 98 siis tuttu sininen ruutu on palannut tämän Windows 10 muodossa. Et kesken surffailun kävi näin. Jep, jep. Paska päivitys, mutta tuli ihan ladattu.